sitten. Kun nuorella sai kuin Pete. Lapsi haaveille. Onko minun poika? Niin toivoin. Mä elän sitä kauniimman. Se tuntui huumillain. Juttelee vain, niin koskaan kenenkään muu miehen kanssa, niin kuin se juttelee minun kanssa. Luolensin pilvien, mä hiekkaan rakensin, kun vielä tien miten, ei aina käy, kuin elämältä odottaa. Ei kestä linnat nuo, jos kettää antamaa. Eilen, kun mä tien miten, niin kaunis oli maa, mä kuulin laulun ja poltani kun sain löytää rakkauden ja onneen antautui.